Terve, terve. The Legend of Zelda miniskäpissä jo kolmas elementti, kristalli vai mikä nyt ikinä liekää, niin saatiin tuolta jääkautta vesitemppelistä. Ja sieltä saatiin myöskin tämän temppelin päätökseksi hieman tällaista mielenkiintoista lorea. Ai jotta, sieltä tuli samantien vastapallohon. Nimittäin tästä Zelda timelineista. Se oli tämmönen muinainen Hyrulein kuningas Gustav otti yhteyttä Linkkiin AV:n muodossa ja tuota niin, niin hän sitten siinä selvensi, että tuota niin sinun täytyy aluksikin tuota niin ensin tämä sinun pikorisordisi siihen uuttaa tämä veden voima, joka saatiin tuosta elementtikristallista täällä Hyrule Castleissa, ja sen lisäksi sitten täytyy mennä tuonne Hyrulein Royal Valleyhin sen jälkeen. Ja siis se mielenkiintoista Zelda timelineissa siinä asiassa on se, että tosiaan muinainen kuningas Gustav, kun otetaan huomioon se, että tämä on siis Zelda Timelinein toinen peli koko tässä kaanonissa, niin siinä mielessä, niin kun, että kuinka kauan siinä on niin kun ollut väliä siinä, että toi Hyrulein kuningaskunta on periaatteessa perustettu tuossa Skyward Swordin aikana, ja sitten sen jälkeen pitkä linja kuninkaita, ja sitten tämä Gustav siellä on ollut matkan varrella, ja ollut muinaista historiaa tässä miniskäpin aikana, joka on siis toinen Zelda-sarjan niin kuin timelineissa sieltä Skyward Swordista eteenpäin. Että kuinka älyttömän pitkä aika Skyward Swordin ja tämän miniskäpin välillä on. Sitä voi vain arvailla. Mutta joka tapauksessa nyt olemme täällä Elemental Sanctuaryssa ja tuossa sniikkailtiin, kun tämä Vaati on ottanut tämän nykyisen Hyrulein kuninkaan valtaansa, niin hän tosiaan sitten tuota niin etsii tätä valon voimaa täältä ympäriinsä näiden sotilaiden suosiollisella avustuksella. Niin, niin. He ovat sitten Linkille vihamielisiä. Mutta nyt kun me saatiin... se on pakko tehdä se kolme kuvajaista. Nyt kun me saatiin se veden elementti, niin meidän tosiaan kolme Linkkiä pystytään, ja näköjään niin kuin pakkokin joka kerta sitten ottaa ja tehdä, kun kerran on kolme elementtiä myöskin uutettu tähän meidän Picori Bladeen. Ja Royal Valley on sitten seuraava paikka, mistä me voidaan saada sitten informaatiota siitä viimeisestä elementistä, tuulen elementistä, että meillähän on nyt, me aloitettiin siitä maan elementistä, sen jälkeen tuli, sen jälkeen vesi, ja nyt sitten, enpäs katsomassa itse asiassa täältä me saatais Keiju Budeliin, se on halapa henkivakuutus, sekin vähän vaihtelee, mikä on meillä, joo. Hei! Sekin vaihtelee vähän pelikohtaisesti se, että mikä se on se määrä, mikä siitä keijusta saa. Että joissakin on niin, että sä saat täydet helat ilman muuta. Ja sitten toisissa on niin, että sä saat vaan 6 sydäntä, 5 sydäntä, mitä milloinkin. Mutta noista pulloista tuli mieleen, että me voitaisiin ehkä mahdollisesti hommata itsellemme kolmas pullo. Tehdään sillä viisiin, että mennään tänne ja maitobaariin ja käännetään tämä ruukku, niin päästään kutistumaan. Sen koommin sitten työnnetään kaappi sivuun. Päästään sitten tänne minissin maailmaan. On niin nälkä vaan, kun mä haistankin. Hyppäinen hattu. Haluan sinisen hatun. Me ollaan matkalla takaisin tonne minissin metsään jossain vaiheessa. Joo, nää on kyllä hurmaavia nämä minissien asuinsijat täällä, ei pääse mihinkään. Täällä onkin sitten viholaisten asuinsija täällä.
oliko siellä ketään? No ei vissiinkään ole ketään. Hei! Kuka siellä on? Kuka sä sinne pääsit? Tämä on kuule vain työntekijöiden paikka. Minulle ainoastaan. Anteeksi nyt vaan, mutta se pullo ei ole myynnissä. Siellä on ruokaa minun pikkuiselle koiralleni, Borkenille. Mitä haluat vain pullon vai? No, sehän on hyvin harvinainen asia. Mutta jos sä viet sen koiran ruoan sille koiralle, niin olkoon menneeksi, niin voit saada sen pullon itsellesi. Ja se löytyy tuolta Lake Hylialta sitten se koira. Ja mehän itse asiassa ollaan tavattukin tämä koira jo aikaisemmin, niin mennään nyt ihmeessä ruokkimaan tämä Sesse. Sesse-rukka on siellä ollut aivan muanatta ruuatta. No harmi, kun ei pikku minislinkkinä ei voi soittaa huilua niin tai okariinaa niin. Niin emme voi tuosta ulkopuolelta tuosta vaan emme pysty soittamaan ja kutsumaan tätä meidän huilulintua. Hei, sä pystyt kinstoneja fuusaamaan, totta kai me. Ei meillä oo sellaista vihreitä kinstoneja, ei oo totta. Käsittämätöntä. Se on kyllä oikeasti se on hieno asia, että on se on alkuperäinen huilumusiikki, mikä on tuossa alkuperäisessä The Legend of Zeldassa toi. Ja sama siis myös, mikä on Super Mario Bros. 3:ssa. Toi varppipilli. Sinne ruoka Fifille ja empty bottle is ours. Se siitä sidequestistä otetaan taas huilukäyttöön ja harpataan sitten kohti Royal Valleyta. Se on kun ollaan saatu toi kolmas Linkin klooni kuvajainen. Niin sen johdosta nyt sitten täältä reitti aukeaa edessämme. Bombs away. Oho, tuli tuplapommit. Tänne voisi mennä uimaan, jos haluais. Täällä on jos jonkinlaista. Mehän saatiin edellisessä osassa siis nämä flippersit. Muu, 200 rupeita. Mitä muuta? Ooo, 100 mystistä. Selvästi kun tuota pommia pitää muassansa, niin tulee pommiteltua vähän vastoin tahtoansakin. Mitäs täällä oli täällä ala? Heart container sieltä. En olisi voinut toivoa enempää. Näin. Isotkin harkot siirtyy, kun vettä vaan. Ja nyt kun ollaan tämän Jordanian täällä toisella puolella, niin voitais vetää tuon vipua, mutta mikä ettei. Periaatteessa noiden siltojen ja muiden työntäminen, niin ei nyt olisi maksanut varsinaisesti vaivaa. Oi! Mitä luulet, Linkki? Täällä on vähän pimeetä ja pelottavaa, eikö näin? Aavemaista suorastaan. Itkettää. Onks pelkäätkö sä? Mäkään en pelkää ollenkaan, mutta mennäs vaan tästä eteenpäin. Justiin kun olin ottaa pommit pois tuota valikosta, niin nyt tarvitaan lisää pommitusta, nimittäin tossa on äärimmäisen epäilyttävät tommoset. Niin.
pylväät, joiden välistä totta kai pommitamme. Ja Keiju lähde, Fairy Fountain täältä. Tervetuloa seikkailijan lähteelle. Kertoisitko sinun matkoistasi? Ensimmäinen elementti, jonka löysit, oli tulielementti, eikö niin? No ei, se oli maa-elementti. Seuraava kysymys. Isoisäsi nimi on Smee, eikö olekin? No ei. En kyllä muista, mikä se on, mutta ei ainakaan, ainakaan Smee. Melarilla on 7 oppipoikaa. Kyllä, se oli se lumikki ja 7 kääpiötä. Blabbernut antaa mahdollisuuden puhua Minishiä. Ei, se oli Jabbernutti. Nykyisen kuninkaan viitta on valkoinen, eikö olekin? No ei. Sinä kerrot, muistat todella hyvin seikkailusi. Minä annan sinulle mahtavan ison nuoliviinin. Mahtavan ison nuoliviini, jossa pystyy kantaa kokonaiset 50 nuolta. Kyllä ei pitäisi yhtäkkiä kyllä loppua kesken. What have we here? Joo. Ei siitä sen enempää. Eiköhän mennä syvemmälle Royal Valleyhin. Ja nyt kun meillä on tämä lanterni, niin nähdään... Ei saa nuolla! Kiitos. Up. Left. Se on ekasta Zeldasta lähtien on ollut nämä Lost Woodsit ja muut tämmöset. Same as before, eli left. Same as the beginning, eli up. Right. Same as two before, eli up. Siinä on joku ovi. Ja sitten... Dumpe the Gravedigger. Ensimmäistä kertaa Zelda Timelineissa, siis aikaisimmassa Zelda Timelinein kohdassa Dumpe the Gravedigger. Mitä? Kummituskuningas, kun sinut kutsui tänne? No se olisi varmaankin Hyrulein kuningas, joka on tänne haudattuna. Mä oon nähnyt hänet itsekin. Jos kuningas on kutsunut sinua, niin ei varmaan ole mitään syytä olla päästämättä sinua, joten tässä on hautausmaan avain. Ja se on jännä juttu, että ne on aina nämä kaikki niinku tähän Zeldassa tähän niinku Hyrulein kuningasperheeseen liittyvät jutut, niin ne on aina jotakin hautausmaata, jotakin kauhujuttuja. Ei, se korppi otti sen avaimen. Nyt äkkiä perään. No, korppi vei avaimen ja tuolla se onkin, joten ei muuta kuin Pegasus-puutseella. Semmonen pikku detour. Pidä parempaa huolta avaimesta. Selvä se. Oi oi. Mä avaan sulle tän oven. On varovainen. Mitäs sinä täällä teet? Tämä on hautausmaa. Täällä on kummituksia. Minun veljeni asuu Hyrule Townissa ja se on jekkuilija, mutta joskus mietin, että mitä hänelle kuuluu. Ja sieltä 6 tollasta Kingstonea on. Joo, on aikakin ruveta fuusaamaan näitä keskenänsä. Kun se täällä arkkupeli saa upgradein ilmeisestikin. Laitetaan vähän lisää riskiä peliin. Selvä. Niin, ja täällä on sitten Linkin kloonaus. Koonit pitää viedä hengissä. Tuonne ylös. Kyllä.
Royal Crypt. Oi, nää on kuumottavia vihollisia. En tiedä, haluanko edes tavata tätä Gustavia. Mentäisikö johonkin vähän vähemmän creepyin paikkaan? No pitää mennä niin jotenkin hirveä iholle näitten kipdojen, että saa ne saa poltettua. Ja siis noihan tosiaan nappaa Linkin syleilyynsä noi kipdot, jos ne saa sut kiinni. Nää on juonikkaita. Nää on vähän niinku tuossa Ocarina of Timeissa nää ovet. Ovet käy päälle. Joo, se on Dungeon Theme tuosta alkuperäisestä Legend of Zeldasta, niin, mut snap to like. Kerkeenkö? Surkia. Ei, tässä on pieni aikaikkuna. Kerkeenkö? Takaisin, niin. No, sille ei ole enää niin väliä, kun yksi linkki riittää. Roupin ryäkäleet. Yritettiin jo linkkiä kaulailla. Mutta lamppu, se jää. Nuorukainen, lapsi joka yrittää pelastaa minun jälkeläisteni Zeldaa. Tervetuloa. Nimeni on Gustav ja minä olin Hyrulein kuningas lukemattomia aikoja sitten. Minä annan sinulle tämän Kinstonen ja etsi Hyrulein virran lähdettä. Vain silloin reitti aukeaa. Pelastat Zelda, Hyrule luottaa sinuun. Kinstone Peace. Hyvin kiinnostavaa. Muinainen Hyrulein kuningas. Ja lähde. Kaiken virran lähde. Mitähän se tarkoittaisi? Back in business. Taas täältä vielä vähän heartbeatsia, kun kerran sellaisia on tarjolla. Niin. Tiedän, vaikka saadaan vielä yksi heart-konteineri. Hyvin vähin käy enää paikat ylipäätään täällä niin kuin Hyrulessa vielä, missä ei olla käyty tässä miniskäpin aikana. Mutta niin. Katsotaan, minne tie vie. Täällä ei ainakaan olla oltu, joten se nyt ainakin on tämmönen luonnollinen jatkumo. Oho, sieltä heartbeatsi. Se on kuin tarjottimella. Onhan täällä mitään muuta hyväskään? No ei oikeastaan verran. Ja heti löytyi. Hei, katoppas tuota vesiputousta.
aivan kaunista poikaseni, ja tännehän se Kinstone tykitetään sitten. Täydellinen matchi. Source of the Flow. Se oli tämä, jota koko ajan etsimme. Tämä oli siis se kaiken virtauksen lähde. Tämä vesi putous on selvästi Hyrulein veden alkulähde. Ja Gustafia, jos on uskominen, niin täällä on se viimeinen elementti. Ei enää vitkastella, Linkkis. Joo, ja tää on vähän niinku toinen Death Mountain, nyt kun lähdetään tänne pööpöilemään tänne. Ja tuossakin on ihan selkeä tommonen. Aivan selkeä tommonen pommiseinä kahden kiven välissä. Ei vaan voi olla hoksaamatta. Mehän ei olla siis näitä mystisiä simpukan kuoria, niin ei olla vielä yhtään käytetty. Nehän on siis tosissaan, sä pystyt ostamaan semmosia figuriineja niillä, tämmösiä eri hahmoista ja vihollisista. No niin. Oli tuo pakko. Vai missä ne on? Tossa on. Tää vielä. Tos yhteinen linkkiin, niin heti kostautuu. Niin nyt äkkiä työntäkää. Tos. Mitä, eikö täällä ollut muuta? Ei ollut muuta. No, tää on tietysti, kun tää on pommiseinän takana, niin eihän tää voi olla niinku se varsinainen reitti. Ja sieltä Windcresti number ties kuinka mones. Hii! Niin, tämä olikin ensimmäinen Windcresti varmaan, joka niinku, kun ollaan avattu, niin et sä oot ihan tiennyt, että mikä se on. Että siis pommiseinäkin, niin niistä vaan niinku miettii, että ne on vapaaehtoisia, mutta ei niitä vaan voi olla avaamatta. Siellä on niin paljon näitä, joo. No, meillä noita mystisiäkin rupeaa olemaan varmaan joku 999, kun ei ole yhtäkään käytetty niihin figuriineihin, mutta... Rahaa on kyllä vaikka muille. Muille jakaa. Ja itse asiassa Hyrule Castle Townista sais nytten, onko se 500 vai kuin. Tuo on muuten pikkuroni, mutta sitä emme pysty vielä tapaamaan. Sen sijaan me emme tästä... Mitäs meillä on? Tää on joku pyörremyrsky. Ehkä tää on umpikuja. Mitäs me nyt tehdään? No, mitäkö hän? Totta kai me hypätään siihen pyörremyrskyyn, se on ihan selvä. Cloud Tops. Onko me vielä elossa? Linkki, mitä sä oikein lapsi ajattelit, että meidät justiin toi pyörremyrsky vei mennessään. Voitaisiin olla vaikka kuolleita tällä hetkellä, mutta se kyllä hoiti homman. Ollaanko me pilvien yläpuolella? Täällä täytyy olla jotain, joka johtaa meidät elementin luo. Etsitään se! Ei sä yllätit mut. Yleensä maanpäälliset ihmiset eivät kulje täällä pilvissä niin kuin me. Siskoni ja minä mentiin Picori-festivaalille Hyrule Towniin, ja kun tultiin takaisin, niin täällä oli hirviöitä joka paikassa. Jos me pystytäisiin vain niitä Kinstoneja täällä yhdistelemään, niin ehkä päästäisiin kotiin jollakin lailla. Mutta hirviöitä on liikaa. Ei täällä ole edes ketään, joka voisi mun kanssa yhdistää Kinstoneja. No kyllä me nyt voidaan Kinstoneja yhdistää. Jos se nyt siitä on kiinni, tämä sun onnellisuutesi. Mikä sieltä tulee?
Aa, kultainen tettite. Voi veljet. Ai, tää on paha juttu, tää on paha juttu. Hei! Ikinä nähnyt tollaista maanpäällistä tyyppiä täällä pilvissä. Sulla täytyy olla puhdas sydäminen. Ehkä sä kuuntelet meidän onnetonta tarinaa. Me mentiin sinne mun sisareni kanssa Pikori-festivaalille ja sitten me menetettiin meidän tuuli ja nyt me ei päästä kotiin. Hei, sullakin on Keystone. Oo, ja vielä tollanen punainen. Ui, sinne putoukseen. Toi rupes kiinnostamaan. Okei, kupletin juoni on täällä pilvissä, niin pitää saada siis tosiaan kultaisia noita Keystoneja kerättyä vaikka hurumykket, ja niitä on, tulee ihan niinku tasaisin väliajoin täällä vastaan. Sieltä ensimmäinen, mutta se ei ole todennäköisesti se, mikä tuohon tohon sopii tuohon, mikä tossa oli. Tuosta pääsisi takaisin ylös, mutta me mennäänkin tätä toisesta punaisesta vorteksista. Kaivellaan täältä pilvimuurien lävitte. Ja punainen Keystone, niin se on aina hyvä. Ja sinne saadaan yhdistää. Onks tää meidän oma semmonen, mikä sopii? On. Ja nyt selviää, mitä tapahtuu näitten Keystoneien yhdistämisestä. Eli sieltä aina yksi tommonen tuulihyrrä lähtee pyörimään. Kaikki viisi pitää saada pyöriteltyä. Että aika tämmönen niin kuin tietynlainen fetch quest fiba ehkä tässä hommassa, mutta tää on tämmönen aika suoraviivainen, että tuota, saakoon anteeksi tämä questi nyt tämän kerran. Ja tää on ehkä siinä mielessä vähän harhaanjohtava, että tässä justiin on tällaisia, että toisissa paikoissa pitää huone niin kuin vihollisista justi tyhjentää, että sä saat sen Keystonein palasen sitten. Toisissa ne on ihan vaan arkuissa piilotettuna, että vähän pitää kaikki kivet kääntää, että on sitten kaikki varmasti keräiltynä. Se oli jo kolmas, eli kaksi jäljellä. Nyt ainakin rupeaa olemaan 99 Mysterious Shellia. Oi, se on lakitu. Pitkästä aikaa Zeldassa on näitä Mario-vihollisia. Suorastaan virkistävää. They fit perfectly. Hyrrät vaan laulamaan. Onko täällä? Ei ollut Keystone Beastia. Mutta onko täällä? Täällä on ainakin näitä aika... Oh. Lucky to. Sinä senkin. Three down, two to go. Ja siis kaksihan on. Meiltä puuttuu ylipäätään noita Keystoneja. Että pääsin tässä miettimään, että kokeillaan ensin tätä, että olisiko tää minkälainen. Niin, täällä on. Ah, kits. Siellä ei tainnut muuta ollakaan täällä. Ah.
edes takaisin mennään. Okei, tääkin on tällainen kill em all -tyyppinen ratkaisu. Ei, tulkaa, tulkaa. Näin teitä pelkää. En saa yhtäkään osumaan. Mä odotan teitä täällä. Odotan teitä täällä. No hän ainakin lensi. Hän ainakin lensi. Noni, tuppa sieltä. Ei. Hei. Ajattelin, että sen olisi voinut kääntää tällä sauvalla, kun se tommonen... Osu nyt siihen, hyvä linkki. Osu siihen. Voi, mitä täällä tapahtuu? No niin nyt. Se oli viimeinen Killstone. Nyt vaan pitää löytää ne paikat, mihin ne laitetaan, niin... Mitä ihmettä? Okei. No niin, täällä oli yksi Kingstone pedestaali niin sanotusti. Jes, ja se viimeinen on sitten siellä alussa, ihan totta. No niin, harhailut on harhailtu. Tää on vähän tämmönen, sanotaan näin, että tässä kohtaa pikkusen saattaa juolahtaa mieleen, että onko tämä nyt mielekästä sisältöä, tämä tämmönen pilvissä pyöriminen. Ja... Mutta kyllähän tää nyt tietyllä lailla on vähän samantyyppinen ratkaisu kuin toi se Castor Wilds, jossa kanssa piti etsiä niitä kultaisia Kingstone-palasia, niin... Siinä on jotakin samaa. Niin, mihinkäs me nyt sitten täältä mennään? Paluu. Paluu takaisin. Täältä kautta nyt ainakin taisi päästä takaisin sinne aloitusalueelle. Voi olla, että olisi ollut vieläkin parempi oikoreitti, mutta ei tääkään nyt niin kauhean pitkään ole. Muutaman reijän kautta täältä tiputaan, niin... Viimeinen fuusaus ja... Eikö se siitä? Viisi hyrrää pyörii. Ja sieltä syntyy meille vielä yksi vortex. Linkki tietysti seuraa perässä. Voidaan tännekin teleportata, ai että. Another Windcrest. Kuinka tällaista voidaan rakentaa tämmöiselle pilvien päälle? Ehkä joku asuu täällä. On, kannattaa yrittää kysyä siitä elementistä Flojen. Oi, tehän siinä. Ajattelin, että ikinä löytäisit tänne. Mutta kiitos Kingstonesi, niin kyllä vain löytyi hommat. Täällä asuu Tuuli Heimon asukkaita täällä asunnossa. Me lähdettiin tuolta maan päältä kauan aikaa sitten. Me suojellaan Tuulien palatsia, jossa se Tuulen elementti majailee. Vaikka olemme Tuuli Heimoniin, asuimme joskus aikaisemmin maan päällä. Siellä on tämä tuuliraunioita ovat meidän entinen kotipaikkamme. Minulla ei ole sinulle Kingstonea. Olen niin pahoilla. Olisiko nyt? No nyt! Ai että, sulla oli arkussa itselläs. Oli toi toinen puolikas tuohon Kingstoneen.
Mitä sieltä tulee? Kultainen arkku. They fit perfectly. Me ollaan tosi hyviä Kinstonien kanssa. Meillä on niin paljon, että oikeastaan suorastaan liikaa. Että niitä lojuu täällä ympärinsä, niitä Kinstonin palasia. Ja saat ottaa ne mitä mielit. Ja Castor Wild siihen syntyy. Syntyy kärmes. Kyllä. Perfect. No missä niitä Kinstoneja nyt sitten on? No niin, sitähän minäkin. Mutta sinisiä Kinstoneja ja kauhean moni ei oo halunnut yhdistää, eikä itse asiassa noita punaisiakaan. Että pitäisi ehkä enemmän noiden avain-NPC-hahmojen kanssa jutella, niin ehkä sitten löytyisi yhteinen sävel. Katolla on valtava pyörämyrsky, joka voi viedä sinut sinne palatsille. Tervetuloa. Kauan sitten ja pikkusen vielä kauemmin aikaa sitten, niin meidän heimomme hylkäsi nämä tuuliraoniot. Ja taijallamme nostimme palat sinne taivaalle. Me olemme tuuliheimo. Me ollaan katteltu ja tiedetään, mitä sä oot tuolla tehnyt tuolla maan päällä ja etsit niitä elementtejä, jotta voisit pelastaa prinsessa Kiroukselta. Me tiedämme myös Vaatin ja hänen pahat tekonsa. Tuuli kertoo meille asioita. Tuulielementti, jota etsit, on tuulien palatsissa. Ja miekka, johon on uutettu 4 elementtiä, niin sen jälkeen valonvoima aukeaa. Näin tuuliheimon legendoissa kerrotaan. Vaatikin tietää varmasti tästä maanasukkaille ja tätä paikkaa yleensä avata, mutta sinä olet erityinen, joten saat jatkaa sinne katolle. Otetaan pikkusen Kinstone-fuusausta, niin... Jaha, Royal Valleyhin. Syntyykö tänne monsteri vai onko se arkku vai arkku se on? Perfect fit. Jos mä sitten kun mä kasvan, niin mäkin voin mennä tutkimaan sitä temppeliä, mutta mä oon vielä liian pieni. Kyllä, täällä katolla on meille... Nyt kun... Ui, sieltä keijupullo on todellakin otetaan. Siellä olisi toinenkin, mutta ei ole tilaa. Sinne, box vaan. Niin viimeinen dunkku, elementti dunkku on täällä. Ai, miten ärsyttävää. Ollaan niinku pilvien päällä ja nyt meidän pitää mennä vieläkin korkeammalle tällaisessa leijuvassa palatsissa. En voi uskoa, että ollaan tultu näin pitkä matka. Katso, kuinka korkealla me ollaan. Älä katsokaan alaspäin. Varo askeleitasi täältä. On todella korkea pudotus. Että laputa linna taivaalla jälleen kerran. Tää on kyllä yksi hienoimmista. Voi sanoa, että yksi hienoimmista että Zelda-temppeleistä, jos näin voi sanoa. No niin, katsotaanpas minkälaiseen muotoon noi pitää noi. Noin linkit laittaa. Sehän on niin, että linkki pitää kloonata aina, kun noita on noita kloonausruutuja. Se on vain se kysymys, että miten. Ui, että mitä pommeja. Hienosti selvittiin. No problem at all. Okei.
hei, tuossa on tommosia pehmeitä pilviä. On kyllä ihan niin inhottavan pehmosen näköisiä. Okei, pommeja tarjotaan. Niin, pommeja käytetään. Visrobeja! Lisää. Saipas osuman. Vielä. Totta kai. Ahneen loppu ja sitä rataa. Mutta aika kivat spavnit tuli kyllä. Ja nyt, may I represent. Rockscape. Yksi miniskäpin niinku lempparitavaroitani ja veikkaan, että varmasti monella muullakin. Kattokaa nyt, voiko hauskempaa tavaraa olla? Sä pystyt hyppäämään ja sitten vielä vähän niinku lentämään tällä Rockscapeillä. Sitten kun Linkillähän on niinku 2D näissä taskukonsolit Zeldoissa, niin on pitkät perinteet tämän kanssa, että sulla on niinku hyppymahdollisuus, hyppyominaisuus olemassa, niin sehän on Rock's Feather, se sulka on tuossa Link's Awakeningissä. Niin. Niin se on niinku se, joka aloitti nämä hyppykimarat. Ja toden totta siis, ennen Breath of the Wildia, niin Elinkkihän ei osannut hypätä, sehän oli aivan selvä juttu. Niin kuin 3D-tseldoissa, että 2D-tseldot on ollut sillä aikaansa edellä. Oho. Ei voi olla totta. Ja siis ensimmäistä kertaahan Linkki on hypännyt tuossa Adventure of Linkissä. Spinnäyttäkkiä, kun ihan tavallinenkin miekaheilautus riitti. Ei! Täällä on voimakkaita tuulia. Varo, ettei vaan käy niin, että se on pyyhkäistään. Ei! No niin, ja pyyhkäistiin tietty. Tuonne itse asiassa pitää laittaa tuolla tällä sauvalla. Ei, kiitos. Tuommoinen hyppy. Ah, loukku. Se varmaan kääntyy, jos siihen hyppää. Kaikki Super Mario Worldinsä pelanneet tietää, ilman muuta niin käy. Zeldassa vähän vähemmän ehkä ollut nämä asiat tapetilla. Hei, jatkas vähän. No, ei. Ei meille sydämiä suotu. En olisi halunnutkaan. Hei! Hieman yliampuva hyppy. Noni, laatta takaisin. Tutu. Kiitos. Ei voi olla tutu.
suurella vaivaakseen sinne. Tää ei oo niin vaikee puzzle kun annan ymmärtää. Mutta toi on lipevä kyllä toi linkki. Ai että tää on niinku Link-tasoloikkaaja oikein voi sanoa. Joku saattaisi sanoa, että mitä tekee tasoloikka minun Zelda-pelissäni, mutta se on miniskäppi, se on next leveliä. Siellä oli minislinkin mentävä Rakonen ja tuossakin itse asiassa oli minislinkin mentävä Rakonen. Ja power braceleteillä sitten ruukut lakoavat edessämme. Mitä hyötyä on sitten minislingistä täällä? Näköjään aika paljonkin. Reitti eteenpäin avaimella varustettuna. Interesting. Mutta missä se oli koko avain? Ai niin, tossahan se itse asiassa taisi ollakin. Ja ei muuta kuin yhä ylös yrittää. Oliko tämä nyt tämä on jo kolmas kerta kun mennään seuraavaan kerrokseen täällä Laputassa. Ohoho! Pelottavaa. Ai. Tiiing! Sehän lensi kuin leppäkeijäs. Lakitu. Ei anneta niiden häiritä, vaan lennetään eteenpäin niinku... Bossit konsanaa. Jaha. Sitten tämmönen kimara. Syrämmen pala. Kuinkahan sen pariin pääsis? Kingstone Peace. Tääkö oli... Oliks tää siis vaan joku sivujuonne? Ei ku tuonne. Hei, onko tuolla jotakin? Eiku, sinnehän meidän pitää hypätäkin, mutta vaan vähän tältä korkeammalta pilveltä. No, vähän jää surku tuota sydämen palaa, mutta ehkäpä. Ja sen vielä jossakin vaiheessa saamme. Au! Hei, pystyisikö näihin käyttää liberaalisti tätä... Ei näköjään pysty. Pitää vaan luottaa tähän. Tähän downtimeen tässä pyörityksen lomassa. Joo,
täällä rupeaa viholliset olemaan ihan varteutettavia vastustajia. Kyllä ei ne keijuto ollenkaan turhaan siellä pullossa. Aha, 4 nappulaa, mutta vain 3 linkkiä. Joten pistettäisikö yksi ruukulla ja loput sitten linkillä? Se voisi olla viisautta. Tottodoo! Että linkki on jo rikas mies. No niin, sydämiäkin on välilläkin, niin kuin ihan oikeestikin. Tuntuu, ettei mistään saa sydämiä ikinä. Jaha. It's a battle. Uija. Jäävitsroppeja. Moplinin ryökäleet. Hyvä, kun näillä pääsee niin hyppäämään vihollisten ylittekin, niin... Au! Sinne meni nekin vähäiset sydämet, mitä sain kerättyä. Pikki! Missä se pikki edes oli? Siis se ovi. Oliko se täällä? No oli. Jotta. Tunkku lähestyy loppuaan. Oi, oi. Mä en oo hyvä korkeissa korkeitten paikkojen kanssa, mutta tuolla alhaalla on kyllä jotain. Ehkä mennään vaikka sitten kentin pois sinne alas. Boks. Se on Darknutti, mutta meillähän on ollut... No niin, mä olisin sanoa, että meillä on ollut Darknuttia vastaan lyömätön strategia. Tämä siipi, Pegasus, kenkä, hässäkkä. Ei. Mitä? Kunnon kuolema limbo. Tämäkö on nyt sitten tämän Sky-temppelin? Sky-temppelin boss ei vakuuttanut. Ja ilmeisesti... Vieläkö meidän pitää jatkaa? Tää paikkahan niin kuin jatkuu loputtomiin. Se on pakko vaan painaa pitkää päivää. Painaa pitkää päivää. Oi että. No hän putosi ihan oma-aloitteisesti. No tänne mä tipahdin ihan tarkoituksella. Small key. Ei, Kipto! Pelottavaa. Niin kuin tässä vaiheessa kompassi. No olihan toi nyt tietysti vähän tuommoista suoraviivaista menoa toi. Tähän asti tämä luvalasto, että siinä mielessä niin kuin voi kompassista olla ihan niin kuin hyötyäkin. Nää nappulat pitäis nyt sitten... Ai jättä! Pystytäänköhän me enää saada noita linkkejä tonne. Hei! Mä en tiennyt, että pystytte kasvattaa uudestaan noin. No niin, nyt ne linkit peliin.
onnistuuko? Ei! Small key. Luottavaisin mielin Linkki hyppäsi tyhjyyteen ja... Ei se pommi tuloo. Pommi vie! Ja pommi tuo. Niin keskittynyt mies, että ei edes kommentaaria löydy tällaisessa tilanteessa. Voi jättä, mitä kiddoja. Okei, tässä tarjotaan niinku tippumista. No, katsotaan ensin nämä muut kortit ennen kuin tiputaan. Aha. Selvästi tarjotaan. Aha, tarjotaanko täällä? Tarjotaan karttaa. Nyt saatiin kartta tässä kohtaa dunkkua. Ollaan pelattu 20 minuuttia tätä dunkkua jo, niin... Saatiin kartta. No, onhan sekin ihan. Täytyy sanoa, että... Mielenkiintoista. Ei. Se olisi ollut hyvä ajatus, mutta eihän siinä ollut mitään järkeä. Sen sijaan... Noin. Siinä olisi... Meillähän on avain. Mitä muuta täällä on? No jos sytyttäis, nimittäin nää kipdot. Ja sitten nää... teleport! Le teleport. Ton sais pommilla auki. Joo, katsotaan nyt mikä täällä on. Tää on selvästi niinku se reitti minne pitää mennä, koska... Koska. Totta. Hyvä. Tuolla oli itseasiassa pommiseinä. Tässä. Tää on hämäystä koko huone. Bossiovi sitten vissiin. Ai! Ja
Demstrats. Ei. Päästäkää nyt hyvät ihmiset. No, tässä ei varmaan kannata jäädä hirveästi surmailemaan. Näin kuvittelisin. Oi ja keiju sieltä. Ihaa! Elämä on life. Haa! Kumpaan? Olisiko kenties tämä? Ei ollut mitään. Jee, punainen Kingstone makoja ylläri. Noniin, mennään sitten tämä dunkku läpi. Nimittäin tuolla tosiaan odottaa meitä bossi ovi. Niin näistä saadaan sitä mitään. Yes. Vielä yksi vorteksi sieltä. Ja pääsemme Rauskun kyytiin. Ja tää on mielenkiintoinen. Sen nimittäin annetaan mahdollisuus iskee kaikilla neljällä, tosiaan kolmella linkillä. Ja sen jälkeen sun pitää hypätä takaisin tonne sinisen Rauskun kyytiin. Ja urmoittaa sitten tätä Rauskua. Samalla ottaa vähän osumaa hännästä. Tuleeko punainen Rausku takaisin? Kyllä tulee! Ja silmiä taas kurvottamaan. Täällä varotaan noita sinisen Rauskun pallosia tuolta. Muistan, että joskus keskusteluja nähneeni, että joillakin on ollut tässä suuria vaikeuksia tässä tuota. No ei, kato, pääsin kyyttiin kuitenkin. Suuria vaikeuksia, eli no tässä kolmia silmää ensin lyödään tosta ja sitten sen jälkeen noita kaikkia kahdeksaa kerralla. No, pääsi Death Warpilla, vai mikä varppi toi nyt onkaan, tollanen. Ei, ja suoraan Linkin klooniin. Ei nyt varvammin. Hyvä. Ei oo helppo. Nyt on todella hyvä. No, luulin, että olisi ollut hyvä. Ja näin! Kyttiin! Ja ei! Päästä minut! Kiitos. Vielä viimeiset saikkelit. Viimeiset sykkelit. Ei oo helppoa, kun pitää miekkaa tolleen sivusuunnassa, että vois väistellä noita tulevia viherpiipertäjiä tuolta.
Nyt. Kyllä, se oli niin pienestä kiinni, kun Rausku kohtasi voittajansa ja näin. Palace of Winds päihitetty. Ja kaikki elementtikristallit täten kerätty miniskäpissä. Wind element. Tuuli kuljettaa kukkien siemeniä ja tuo elämää kaikkelle maailmaan. Eikä niitä keijuja nyt sitten loppujen lopuksi tarvittukaan. Vihdoinkin meillä on kaikki 4 elementtiä. Nyt mennään herättämään se pyhä miekka. Ja tähän tosiaan lopetamme, koska ensi kerralla mennäänkin sitten todennäköisesti ihan pelin läpi asti. Kaikki 4 elementtiä on nyt kerätty ja täällä Dungeon Itemi varannotkin rupeaa olemaan hyvällä mallilla. Ei ihan ollut 999 mystistä shelliä, mutta tosi hyvin on kartoitettu ja muutenkin näin ehtoopuolelle käy peli. Kiitos kaikille mukana olosta. Se on tällä kertaa täältä tähän ja moi!